Can't touch me. Yeah, do the Peter Griffin bump. Can't touch me. Your job's a joke, you broke. Your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. No, otin jo, sori. Ikuto! Where is my lovely Ikuto? Älä nyt karkaa! Kameranainen ei pysy mukana! Kameranainen ei pysy perässä! Hemmetti! Noniin, mene nyt! Se ei tunnista minua! Hyökkää! Ei se voi tunnista minua! Hyökkää nyt! Hyökkää! Mene! Go! Nyt sä käyt selkänsä! Ei se tunnista minua! No pakko tunnistaa! No se on nyt kenkin. Mene nyt vaan tämän viitan takana! Se takana! Ei huomaa! Joo! Ei näe mitään. Se ei kuole! Tuumaksi Tää on törkeä. Kovaa tekoa. Liian kovaa. Se on betoni. Anteeksi, betoni jarruta. Ei paljon koskaan ilmenyt. Where is my phone? Jotto. Kuvaa. Tää on tuumannut. Hyvä. Oi. En! Itali jammas senkaan! En! Jammas! En! Jammas! Hei, lisää narunoja! Otan! Oot aika kauan! Hetkinen kauan! Jotta nyt sinä voisit siinä tosta! Lavina! Noniin! Just sä oot mun! En ole! Mä pystyn kovaamaan! Korea! Oi, tappaina! Missä Ikuto? Ikuto! Muhaha. Missä Ikuto? Where is my lovely Ikuto? Ikuto! Oli linjakengät, mutta mä en jättänyt pitäneet tänään, kun ihan sitä. Mun varmaan pitäis kohta käydä siellä. Kello on varttia vielä. Katsoo vielä noita Natalia heppuja. Teistäkään. Mennään kattoo Hetalia. Käydäänkö kattoo Hetalia-tyyppejä? Häh? Hetalia-tyyppejä. Siinä matkalla kun mennään. Mun pitäis varmaan pitää kohta lähteä tosta. Kun vartti aikaa kävellä sinne. Mennään joo. Ai sieltä sen. Se on vielä päällä. Angel left the baffled king composing hallelujah. Mä näin Hinatan äsken. Free hug. Missä se on? Missä se on? Mä näin äsken. Missä se on? Se käveli tonne jonnekin. Missä hika? Mä näin sitä. Moi! Missä Hinata? Onks tää ajat, me saatais Hinatan tunnustus? Mä haluan... Missä Hinata on? Hitsi käveli kauan sitten tässä. No voi silleen. Kauan. Hiina
Tata! Alle minuutti. Ai jaa. Moi. Se on voinut jo ehtiä kauas. Mitä? Tuo on meidän toinen närto ilman takkia. Okei. Mut mennäänkö kattoo Hetalia kossaajia? No me mennään Hetalia Dyyttejä kattoo. Me tullaan kohta testiin. Jos nähdään, niin moikkakaa. Vetäkää hihasta tai päijähdelmä. No niin juosta. Ei juosta, mulla on jalka. Hei kaikki, jotka halii, niin tossa on yksi hullu halitar. Se haluu halii. Se on ihan halihullu. Moikka hala. Hei Enkku. No voi kakka. Espanja. Me halii. En. Menny. En. No älä syy. Me sit tänne halii. Hyökkää takapäin ja halaa. Hyökkää takapäin kehe. Ihan kehykkä vaan. Joku. No toi pörröpää. Toi pörröpää, kello on hiukset pörrällään. No siinä ees. No siinä sun ees, jolla on musta, ruusu, punainen laukku. Okei, no. Jatketaanko? Sä kävit halliin? Okei. Mä haluan halata vielä jotain. No niin, no niin, lähtee. Jatketaan matkaa. Ai. Häh? Tuolla. Mennään nyt, haluatko sä kamera? Mennään voit sä tätäkin vai? Oota. Mä peräät mies on joutu hilluun. No tuu. Mä en sit juokse. Näytän näin hilluun. Ei! Mä oon kuvaaja. No, hillu. Mitä? Oo. Joo. Onks näkynyt? Ei. No ilmoittakaa mulle. No, voidaan mennä. Joo. Me mennään tonne sisälle just, niin tulkaa vaan mukaan. Tänä aamulla mä kyllä näin pitkään, niin otan yhtä pitkän yksinään. Haittaako sinua, jos tää menee YouTubeen? Mä katsoin jonkun YouTuben. Kiva. Kiva. Joo. Okei. Mä en ole siellä jotain. Näet kaikki YouTubeen. Joo. Hei hei! Itali! Onks kiva? Onhan se ollut. Mä seikkailin täällä Animepolissakin, niin... Ai jaa. Joo. Sulla on punainen lippu. Kai. Miksi on punainen? Tää on koko viikonloppu. Kiitos. Ore! Niin siko! Minä eilen täysin sikoselmalla. Moo! Kiitos. Lähden tappaa taas. Moi.
oikein. Hinata on nyt kadonnut jonnekin. Ei, se on monta testua. Joo, mä kärsin. Ei siinä, sisään pitää. No me. Missä sä ruusun sais? Okei. Tää on yksi pyro. Paljon. Hei, tää on narikka. Mennään tänne. Haluan mennä halassa. Joo. Me just siirrytään tästä. Joo, okei. Mennään. Onks tää jotain? Joo.